Morjesta vaan, Nallu täällä uuden videon parissa. Ja nyt ensimmäistä kertaa oikeastaan niin kuin kunnon kauhupeli läpipeluuta tulossa mun kanavalle. Kuten näette otsikosta ja videon pikkuvasta, niin tällainen Blair Witch-peli tosiaan kyseessä. Julkaistiin eilen ja mä oon odottanut tätä peliä nyt aika pitkään. Tosiaan, ei ihan tarkkaan perustu siihen yhteen elokuvaan, jotkut ehkä tietääkin elokuva nimeltä Blair Witch, mutta tämä peli ei ihan täysin perustu siihen, mutta idea on kuitenkin sinänsä sama, että mennään kameran kanssa tuolla mettässä, en muista etitäänkö tässä pelissä jotain, mutta olen pitkään ottanut hyvää kauhupeliä ja tässä voisi nyt olla sellainen, mä tulen tosiaan pelaamaan tämän pelin lävitse täällä YouTubessa, en tiedä kuinka pitkä saada tästä tulee, en tiedä kuinka pitkä tämä peli on, mutta nyt vihdoin viimein mennään aloittamaan tämä peli. Mä oon pitkään tosiaan odottanut tätä peliä, jotenka nyt mennään. Ja mä yritän näiden cutscenien kohdalla olla mahdollisimman hiljaa, koska mä haluan itsekin kuunnella, että mitä täällä oikein tapahtuu. Mutta tuleeko sieltä eka cutscene? Tulee. Eli Lionsgate Games on tosiaan pelin tekijä. Ja ainakin näyttää grafiikat hyvältä. Ja siinä ollaan me ja meidän koira-apuri. Audio vähän pätkii. Toivottavasti korjaantuu sitten, kun varsinainen peli alkaa. Mä tosiaan kuvan tätä. Tää julkaistiin 30 minuuttia sitten. Ja mä saatan asennettua tämän suht nopeasti. Ja nyt jo pääsen tätä pelaamaan. Mettään ollaan menossa. Jotain me sieltä etsitään. Joo, 9-vuotiaista poikaa etsitään. Joo, eli 9-vuotiaista poikaa lähdetään etsimään mettästä, se on sinne kadonnut. Toivottavasti löydetään se, ja vielä niin kuin elävien kirjoissa. Ja tosiaan tämä on ilmeisesti, tai ainakin mun ymmärtääkseni jonkin sortin kauhupeli, jotenka jos olette säikähtäväisiä, niin ei välttämättä niin kannata tätä katsoa. About the missing kid? I'm joining the search. Oh, wow. Okay. You think that's a good idea? Why wouldn't it be? You know why? You know what? Never mind. You're right. Maybe I shouldn't have called. No, Jess, wait. No, I'm glad you did. Listen, I'm almost there. I'll call you later, okay? Ainakin tätä sensitivitiä saa vähän laskea, että on vähän turhan isolla mun mielestä. Kokeillaan tollasta. Ja tää on mun pelaamisen historiassa toinen kauhupeli ikinä, minkä mä pelaan sillä, että mä en ole nähnyt kenenkään muun gameplaytä tästä. Amnesia oli ensimmäinen sellainen, mutta joku Outlast ja Resident Evil 7, mitkä on todella hyviä kauhupelejä, mitä mä oon pelannut, niin niistä mä näin ensin gameplayt joltain tubettajilta just, mutta nyt pääsee itse kokemaan ensimmäisenä nämä mahdolliset kauhun hetket. Mielenkiintoista pitäisi kyllä tulla. Ainakin peli näyttää hyvältä. Ainakin tuossa autossa toi liikkuminen tuntui vähän ehkä omituiselta, mutta katsotaan. Taskulamppu on, se on hyvä juttu. Sit vaan mennään. Bullet on meidän piskin nimi. Joo, tää on vähän tämmönen, mutta no ehkä tällä pärjätään. Pystynkö mä juoksemaan? Pystyn.
let's get moving. Totas, onks täällä missään mitään mielenkiintoista? En, täällä on jotain. Let's call it from mayor or something about the press conference. Joo. Tuo koira nyt haukkuu tuolla taustalla, ei pysty keskittyä. Pirun piski. Collected items are stored in a backpack, you can access them by holding tabia sitten tuolta reppu. Siellä on koiraruokaa ja sitten siellä on lompakko. Ja sitten muistikirja. Ja se on tuo, mikä me löydettiin just. Vielä vähän aika kestää varmaan, että oppii nämä komennot, mutta ehkä tää tästä pikkuhiljaa lähtee. Joo. Suljetaan toi ovi sitten. Nyt kuule hiljaa. Mitäs täällä on? Anthony, every time someone's missed the witch and decided to object the trunk, there's a walkie-talkie. Okei, eli takakontissa pitäisi olla radiopuhelin. Kyllä, kyllä. Kiitos. Ei tainnut olla mulle tää radiopuhelin, mutta onpahan nyt ainakin sellainen. Mitä sähän nyt vingut siinä? Mennään. Katsotaan vielä vähän, että jos täällä on jotain. On täällä vaikka mitä. En tiedä, mitä kaikkea täällä pitäisi katsoa. Heading into his friend's house. History of premises. Joo, eli karkaavainen lapsi. Ensimmäinen tutkinta ei tuottanut mitään. Black Hills Forest on sit vissiin se, minne me mennään. Okei, saisiko kahvia ottaa tosta vähän? Ei sitten vissi. Tässä. Okei. Haluan tutkia, että ei jää mitään ottamatta. Okei. Mutta sitten saa tutkiminen riittää mennä eteenpäin. Varmaan tänne. Voisin kuvitella. Komeen näköinen patsas. En tiedä mitä. Sai achievementinkin siitä. Mikäs sulla on siinä suussa? Juu, anna tänne. Okei. Turhaa tavaraa reppu, se on hyvä. Sitten mennään. En mä tiedä, onko tää oikea suunta, mutta ainakin täällä on polku. Tää oli tuossa trailerissakin vissiin tämä tilanne. Toi vaihtuu, toi kuvakulma. Ei oo mikään helpoin työ varmaan löytää kadonnutta pikkupoikaa metsästä. Siinä tosiaan se Blair Witch-logo muodostuu. Joo. Sitten. Vitsit, toivottavasti tää on hyvä peli. Toivottavasti tää on hyvä, koska hyviä kauhupelejä tuntuu, että niitä ei tule tarpeeksi usein. Mutta nyt tällä on kyllä isot odotukset. Mä mietin kans yhden toisen kauhupelin ostoa itse asiassa nytten, mikä julkaistiin kans oikeastaan samana päivänä vissiin nyt. Toi Man of Medan, josta ainakin PewDiePie ja Airplays on jo tehnyt sarjaa jo, olen niitä kattellut, mutta en niitä sitä osta. Channel 2, okei, okay, juu, vaihdetaan sitten tuosta noin. Katsotaan, mikä on tilanne. Snauhaa täällä on. Bullets with me. If he catches the scent, he'll lead us straight to the kid. You got a point there. You think you're up for it? Your health issues, they're not gonna be a problem. Health issues. I'm not gonna screw this up. Not this time. Okay. All right then. Just stay in the rear. Make sure we haven't missed anything. Kyllä, kyllä. Roger that. Over now. Homma hoituu. Sen saa pistää pois. Elikkä jonkun veli toi poika on, ehkä jonkun poliisin, ehkä jonkun meidän kaverin. Ja meillä on jotain terveysongelmia.
Tänne sieltä. Ei lähdetä tollain omin päin menemään. This is Bullet, your right hand. Oh, listen to his barking and watch his body language. He'll be the first to alarm you of any trouble, but he'll need your help to deal with it. Treat him can... The way you treat him can affect his behavior later in the game. Stay close to him. Mental state. If you lose sight of Bullet, press C to call him back. When he's nearby, look at him and... Toggle command wheel. Okei, okay, joo. Selvä. No, silitetään sitten koira, miksei. Ai jaa, ei sitten. Ei silitä sitten. Noni, mene. Mä juoksen perässä. Anna mennä vaan. Mitä tässä on? Ei tässä ole mitään. Eteenpäin vaan, anna mennä. No niin, hyvä, se löysi jotain. We're looking for Peter, not the search party, buddy. Okei. Okay. Kyllä se jotain löytää, ihan varmasti. Onneksi ollaan mettässä. Aha, sitten saapuu viesti ja katsotaan, se on sitten varmaan puhelin. Pitäisikö pistää pelit pystyyn? Tämä on uusi viesti. Okei, kai mun sitten pitää soittaa. Soitetaan sitten. Tosta noin. Pistään puhelut täällä. Aamuiset metsäpuhelut. So, piste, menemään. Pistelemään menemään. Hyvin menee. Valla mainiosti. But hey, you know, at least Bullet's happy we're out of the house. And yes. Mitä? Onks tässä jotain? Yeah. I'm sorry about earlier. You know how important this is to me. I know. Don't shut me out, Ellis. Believe it or not, I'm on your side. Always have been. Yeah. Löysikö tää koira jotain vai pysähtyykö se muuten vaan? I'll be here. Will do. Kiitos. Nyt. Kyllä sä nyt jotain löydät, come on. Anna mennä. Ei oo siellä mitään. Come on, löydä nyt jotain. Pystyn menee kyykkyynkin. Okei, okay, hyvä. No, eteenpäin vaan. Okei, okay. Siellä on jotain. Mennään eteenpäin. Liikkuu. Tää koira pysähtyy parin sekunnin välein. Mikä on that place? Joku kirottu paikka täällä mettässä. En tiedä kuinka pitkään mä oon tätä edes kuvannut, mä oon pitänyt yhtään aikaa. En oo vielä hirveän pitkä, mutta nyt löytyy jotain. Ai jaa, okei. Okay. Kahvipurkki. Pitäisikö keittää kahvit tämän pelin jälkeen? Vois melkein. Joo. Kahvi tekis terää. Mutta nyt etsitään sitä poikaa. Varmaan pikkuhiljaa lopettelen tän eka jakson tähän. Sitten kun me nyt päästään johonkin niin kuin muuallekin kuin siihen, että vaan pyöritään täällä mettässä ympyrää. Koska sitä tää nyt on ollut toistaiseksi. Mä en varmaan hirveesti tuu tätä sarjaa leikkelemään, mutta jonkin verran kuitenkin. Just tämmösiä, niin kun, just, jos tulee paljon niin kun tyllisiä kohtia, niin niitä mä pyrin leikkaamaan. Nyt löytyy jotain. Nyt löytyy jotain. Mene hakemaan se. Nyt löytyy jotain. Tämmönen kiva pikku luola täällä.
What'd you find? No niin, nyt löytyi sen pojan lakki. Hyvä. Hyvä. Nyt, jos sä saat osta vielä otettua vainun, niin me voidaan päästä eteenpäin. Nimenomaan. Nyt. Here boy, see if you can find it. Nyt otat siitä vainun ja nyt lähdetään sitten eteenpäin. Kovaa vauhtia. Juokse. Yritän seurata tuota koiraa, mutta nyt kun pitää radiopuhelimeenkin puhua, niin... Noni, joo, mä tulen. Mennään. Oho. Koira johdatti meidät mäkeen alas. Ei kiva. Täällä skutsissa vedetään vaan ihan täyttä vauhtia. Nyt se pirun koira lähti karkuun. Oi voi. Nyt tänne sieltä. Mennään siihen jonnekin päin. Katsotaan, että löydetään se. Bullet, where are you? Ei kuulu mistään mitään. Mennään ylöspäin. Where's that dog? Ei päästä ylöspäin, okei. Okay. No, not now. Mitä not now? Alkaaks tää äijä nyt? Saaks tää jonkun paniikkikohtauksen? Get a grip, Alice. We've gotten this far. I'm giving up now. Mitäs täällä juoksee ympärillä? Joku ampuu jotain nuolia täällä. Okay, calm down, Alice. Niin, calm down. Ei tässä ole mitään hätää kenelläkään. Kuulostaa helikopterilta. Onko täällä jotain sotaflashbackkejä vai? Täältä löytyy jotain. No, not now. No, kyllä sen... Siinä olisi todiste. Mitä... What is happening now? Oli joku kuva siinä. Me oltais tarvittu sitä. Nyt. Oliko toi vaan joku näky? Hieno homma, jos tää äijä on nyt sit jotenkin päästään sekasi. Se on sit kyllä huono homma. Mut vitsi, nyt mä kyllä haluan löytää sen kuvan, minkä mä just äsken löysin. Yeah, look who decided to show up. Don't leave me like this, okay buddy? Can't be alone out here. Niin. Lopeta tommonen pelleily. Okei. Okay. Se löysi jotain hyvä. Sit mennään. Yhtäkkinen psykoosikohtaus vaan tälle mun äijälle. Nyt ollaan taas ihan terveenä. Juu, tää on just tää, mistä mäkin menin. Se kuva on jossain. No nyt mennään kyllä eri paikka. Hyvä, ole vähän. Hey, Jess. Puhelin vaan soi. Is everything all right? You don't sound so hot. No, it's I'm fine. It's Joo, kaikki on kunnossa, ei mitään hätää. Like Alice, maybe you should... No, I said I'm fine. Yeah. Of course you are. Now listen. I think I saw something. I gotta go. Call you later. Kyllä, kyllä. I'm sorry, Jess. Ei soitella silloin, kun ollaan etsimässä kadonneita lapsia. Silloin ei soitella. Fanipuhelimeen ei silloin vastata. Nopeasti vaan, juokse. Johdattaa mut suoraan surman suuhun tää koira. Tää on ansa. Eteenpäin, sano mummo lumessa. Tuolla on jotain ja tossa on telttaa. Is that a campsite? Joo ja okei, ei tuo ollutkaan mitä, mä katsoin väärin. Mitäs täällä on? Onko se videokamera? On. Täältä varmaan sit löytyy jotain hyviä dokkareita, mitä voi kattella.
Katsotaan se. Mitä siellä on? Jotain siellä näkyy. Mäkin haluan nähdä. Näyttäkää. Jaha, ja sit joku flashback. Need a little more time. Ellis, what you need is help. I could have managed. Ellis, I can't do this anymore. What? What is it this time? What, I wasn't smiling enough? Didn't say I loved you for 5 fucking minutes? Jesus Christ, Ellis, do you even hear yourself? Yeah, I can hear myself just fine. And I can see the way you look at me. Like I'm a fucking loser. And a sick little puppy for you to look after. Why, Ellis? Get over yourself, Ellis. Be a man for once. Oh yeah, there it is. Mitkä psykoosit tällä äijällä nyt on menossa? Perheriitoja vaan käsitellään, kun ollaan mettässä. I hope you can figure it out, Ellis. I hope you can finally forgive yourself. I tried to help you, but I just can't be around you anymore. Go ahead, get out. Leave me the fuck alone. Oliko siinä tarpeeksi? Päästäänkö nyt jatkamaan? Ei, nyt on, onko toi helikopteri? Ei, se on tuuletin. Ei ole helikopteri, vaan tuuletin. Telkkarissa on puhelin sisällä. Sonin telkkari, huhhuh. Oi, oi, komea hirvempää. Jos se kuitenkaan. You to someone. Bullet, meet your new partner. He's been through a lot, just like you. What? Sir, I can't. Well, you got something else going on right now? Just take the damn dog, Ellis. Yeah, yes, sir. Mitä toi oli? Mielenkiintoisia flashbackkejä. Tätä on sulla backkiä tää. Did I pass out? Hyvä tekee välillä vähän nukkuakin. Oh shit. It's black. Oh, must have blacked out for hours. Ooh, taskulamppu. Se tietää hyvä. Mitäs täällä on? This thing again. Taas tämä. It's a different one. On tää vähän erinäköinen. Okei. Koira on tuolla, mutta onko tässä vielä jotain tässä leirissä? Ihan varmasti jo. On täällä jotain. Kannattaa katsoa ne. Okei. First it's witches and curses. Joo. Commando. Täs täällä. Relatively new. Probably not something a 9-year-old can set up. Joo, ei oo kyllä 9-vuotiaiden tekoja tämmönen. Mutta musta tuntuu, että nyt eka jakso on hyvä päätellä tähän leirifiiliksiin, kun koira haukkuu hyenon lailla tuolla taustalla. Eli pistetään tosta tallennus. Mun mielestä just äsken oli checkpoint, jotenka pitäisi olla ihan fine. Tosta noin. Yes, eli nyt on tää sarja saatu startattua. Seuraava jakso tulee varmaan maanantaina tai tiistaina. En oo ihan varma, mutta ei siinä. Ainakin toistaiseksi peli vaikuttaa ihan hyvältä. Toivottavasti tykkäsitte. Menen sitten taas huomenna Norwichin kärärin parissa. Se olisi. Morjes!